Noi. Eli työajan seurantaprojekteissa on meillä nyt aiheena tässä koulutuksessa. Ja käydään tässä läpi ihan näitä perusperiaatteita, miksi työaikaa pitää ylipäätään seurata, mikä se työajan seuranta on. Sitten kun on näitä vähän eri lailla tehtäviä työajan seurantoja riippuen siitä rahoittajasta, että tehdäänkö kokonaistyöajan seurantaa vai sitten pelkkää projektituntien seurantaa. Sitten vähän tuosta opettajien osalta, niin siitä projektituntien sisällyttämisestä sinne vuosisuunnitelmaan, työajan seurannan lomakkeita, sitten käydään niitä täyttöohjeita, ihan katsotaan niitä exceleitä tuossa, että miten niitä täytetään, ja sitten vielä loppuun tuota hyväksymisprosessia tuolta meidän areenasta. Ja ihan ensimmäiseksi sitä, että miksi sitä työaikaa nyt ylipäätään sitten pitää projekteissa seurata, niin se tulee sieltä rahoittajilta se edellytys. Eli jotta me voidaan saada sitä avustusta niihin palkkakuluihin, niin pitää ne työajan seurantalomakkeet täyttää, johon kirjataan se tehty työaika ja tehdyt tehtävät. Eli sen perusteella rahoittajat sitten tarkastaa sitä palkkakulujen tukikelpoisuutta. Ja mikään tällainen etukäteissuunnitelma, vuosisuunnitelma, tällainen ei riitä siihen todentamiseksi, että se työ on tukikelpoista, vaan tarvitaan jälkikäteisseuranta tehdystä työstä. Ja sitten myöskin niiden työajan seurantojen perusteella, niin me täällä projektitoimistossa kohdennetaan teidän palkkoja sinne projektien kustannustunnisteille. Eli se on se palkan kohdennusperuste, jotta me voidaan se siirto tehdä siellä kirjanpidossa, niin se työajan seuranta tarvitaan. Voidaan kohdistaa siitä kokonaispalkasta se osuus, mitä on sitten kokonaistyöajasta tehty projektille työtä. Ja Tredussa on tällainen linjaus tehty, että jos se työajan seuranta tulee yli 2 kuukautta myöhässä siitä kyseisen kuukauden päättymisestä, niin sitten niitä palkkoja ei enää siirretä, vaan ne jää sinne tutkintoalan katettavaksi, joten tämän takia on sitten syytä aina tehdä ne sitten heti ne työajan seurannat sen kuukauden päätyttyä. No sitten tästä työajan seurannan käsitteestä. Eli tarkoitetaan sitä tehtyjen tehtävien ja työtuntien kirjaamista. Ja tosiaan, kuten tuossa äsken sanoin, niin rahoittajasta sitten riippuu, että millaista työajan seurantaa edellytetään. Ja kokonaistyöajan seuranta tarkoittaa siis sitä, että täytetään ne kaikki työpäivän aikana tehdyt työtunnit, sekä ne projektin tunnit että sitten muu tehty työ, vaikkapa sitten opetus tai mitä se sitten on ollutkin. Ja tämä kokonaistyöaika on tässä siis tämmöinen rahoittajan termi, jolla tarkoitetaan niitä kaikkia henkilön opettajien tapauksessa vuosisuunnitelmaan sisällytettyjä tehtyjä tunteja, eli tässä ei viitata mihinkään työaikajärjestelmään. Ja sitten osassa projekteja riittää tuo projektituntien työajan seuranta, ja se tarkoittaa sitä, että siihen lomakkeelle täytetään sitten ne projektille tehdyt tunnit päiväkohtaisesti. No tässä on nyt sitten tästä opetushenkilöstön osalta, niin tässä vuosityöajassa, että miten nyt sitten toimitaan. Eli nythän on valitettavasti sellainen tilanne, että toistaiseksi sieltä Wilmasta ei saada sellaista tulostetta, mikä niin kuin riittäisi rahoittajille todentamaan sitä projektin tehtyä työtä ja sitä työaikaosuutta. Niin tämän vuoksi nyt sitten joudutaan toistaiseksi käyttämään projektien osalta tätä erillistä Excel-työajan seurantalomaketta. Ja näissä projekteissa sitten, missä edellytetään sitä kokonaistyöajan seurantaa, mitä on siis pääsääntöisesti nämä ESR- ja EAKR-rahoitteiset projektit, niin silloin siihen projektin työajan seurantaan kirjataan ne kaikki projektitunnit, kukin projekti omaan sarakkeeseensa, jos useammassa projektissa on, ja sitten selitteet niille tehdyille projektitöille. Ja sitten ne muut sinä päivänä tehdyt tunnit, opetus, muut tehtävät, kaikki muut sekä sidotut että sitomattomat, niin ne laitetaan sitten yhteen sarakkeeseen, siinä on se muun työn sarake, niin sitten päiväkohtaisesti könttänä, eli niitä ei sitten tähän enää mitenkään eritellä, vaikka ne sitten sinne Wilmaan pitääkin eritellä.
Ja sitten taas toisaalta, kun tähän projektien työ- ja seurantalomakkeelle on eritelty ne projektitunnit, niin ne voi sitten jonkinlaisena könttinä merkätä sinne Wilmaan, että sinne teidän ei tarvitse enää alkaa niitä sillä tavalla erittelemään. Tähän toi Helmisen Elisa ohjeisti sillä tavalla, että vaikka niin kuin viikkokohtaisestikin riittää, että ne projektitunnit sinne Wilmaan kirjaa, mutta että jos teillä on siitä jotain kysyttävää sitä Wilma-kirjauksesta, niin sitten tuohon Wilma-asiantuntijoiden puoleen kehotaan sitten siitä kääntymään. Tuossa on nyt lueteltu noita projekteja, joissa tämä kokonaistyö ja seuranta edellytetään. Toki tämä lista on sitten semmoinen, että se aina päivittyy, jos uusia alkaa, eli tähän ei sillä tavalla voi niinku jatkuvasti sokeasti luottaa, mutta että tässä on nyt näitä, mitä tällä hetkellä on käynnissä. Eli jos yhdessäkin näistä projekteista on mukana, niin silloin pitää aina se kokonaistyöajan seuranta täyttää, vaikka sitten olisi muissakin projekteissa mukana. Ja tässä on siitä nyt vielä sitten vähän sen lisätietoja, mikä siinä kokonaistyöajan seurannassa se ajatus on. Sitten kun se kalenterivuosi päättyy ja jos joka kuukausi sitä projektien työajan seurantaa täyttää, niin sittenhän niiden projektituntien ja muiden tuntien määrien pitäisi täsmätä siihen teidän vuosisuunnitelmaan. No sitten tämä pelkkä projektituntien työajan seuranta, niin esimerkiksi opetushallituksen valtionavustusprojektit, mitä meillä on aika paljon, opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamat, muun muassa nämä strategiarahoitteiset projektit ja muita esimerkiksi KV-projekteja, niin niissä riittää sitten se projektituntien kirjaaminen, eli ei tarvi niitä päiväkohtaisia kokonaistyöaikoja sitten, tai niitä muita tunteja sinne sitten täyttää. Ja sitten samalla lailla ne projektitunnit tietysti myös pitää sinne Wilmaan merkitä, mutta yhtä lailla sitten sit könttänä. Ja näissä projekteissa opettajien osalta, niin me kuitenkin tarvitaan se kokonaistyöaika, mutta koska rahoittaja ei sitä siihen samalle Excelille edellytä, niin me otetaan se sieltä Wilmasta. Ja sen takia on ihan erittäin, erittäin tärkeää, että täytätte myös sitä Wilma-seurantaa reaaliaikaisesti kuukausittain, koska me tarvitaan sieltä sit se kokonaistuntimäärä sitä palkkasiirtoa varten. Ja toki muutenkin se Wilman täyttöhän pitäisi ihan reaaliaikaista olla joka tapauksessa. Tuossa on nyt lueteltu sitten taas näitä projekteja tällä hetkellä käynnissä olevia, missä on tämä käytäntö, mutta että tämäkin luonnollisesti sitten päivittyy. Että aina kun uusi projekti alkaa, jos ette ole varmoja, ette tiedä, miten tässä projektissa pitäisi toimia, niin kysykää projektipäälliköltä tai sitten meiltä projektitoimistosta, niin me sitten kyllä ohjeistetaan. Ja tässä nyt oikeastaan sitten vastaavaa taustatietoa ja myöskin siihen vuosisuunnitelmaan pitäisi sitten täsmätä ne tehdyt projektitunnit sitten kalenterivuoden päätyttyä. No sitten opetushenkilöstön osalta tästä vuosisuunnittelusta, eli kurreen sinne vuosisuunnitelmaahan nämä kaikki projektityötkin sitten merkitään, eli projektipäällikkö ja esimies yhdessä sopii, että tai tämän työskentelevän projektitoimijan kanssa, että mitä työtehtäviä siinä projektissa tehdään ja miten ne resurssoidaan, paljonko sinne tunteja sitten laitetaan sinne vuosisuunnitelmaan. Ja tämmöistä perusopetus- ja ohjaustyötä, johon jo saa organisaatiota tuota valtionosuusrahaa, niin sellaista ei voi tehdä sitten projekteissa. Ja sen vuosisuunnitelman pitäisi olla niin selkeä ja ymmärrettävä, että siitä helposti näkee sitten toimija, että näin paljon tunteja minulla on tähän nyt sitten resursoituna ja näin paljon minä tänä vuonna sitten projektia teen. Ja palkkiolaskujahan ei enää ole, niin kuin ei muutenkaan vuosityöajassa käytössä, että sitten on näitä tiettyjä sivutoimisia henkilöitä, jotka saattaa palkkiolaskutuksella tehdä, eli näistäkin on sitten sit ohjeita laitettu, ja jos tämmöisiä vaikkapa johonkin projektiin tulee, niin sitten
ihan taustatiedoksi tämäkin, eli jokainen projekti pitäisi olla siellä vuosisuunnitelmassa erikseen, eli ei saa laittaa sinne mitään yhtä könttää. Ja esimiehen ja projektipäällikön pitäisi sitten seurata sitä tuntien kertymistä sen työajan seurannan perusteella ja sitten reagoida siihen, että jos ne tunnit on, näyttää, että henkilöllä ylittyy, alittuu tai tarvitaan jotain muita muutoksia, niin sitten sitä vuosisuunnitelmaa pitäisi aina päivittää etukäteen. Ja sitten tietysti sen projektissa työskentelevän henkilön kanssa sopii niistä tarvittavista muutoksista. Ja aina sitten projektitoimistoa informoida. Meillähän on se projektitoimija Excel, johon sitten projektipäälliköt reaaliaikaisesti päivittää näitä tuntitietoja. No sitten näistä lomakkeista, niin määrämuotoiset Excel-lomakkeet on laadittu koko Tredun käyttöön tätä varten, ja jokainen henkilö täyttää vain sitä yhtä työajan seurantatiedostoa, vaikka olisikin sitten useammassa projektissa mukana, eli ei, pääsääntöisesti ei erillisiä työajan seurantoja eri projekteille. Ja sitten myöskin toi, että koko kalenterivuoden ajan niin käytetään sitä samaa Excel-tiedostoa, koska siinä on sitten ne eri välilehdet niille eri kuukausille. Eli ei tehdä mitään erillisiä tiedostoja sitten aina eri kuukausille, koska siitä pitää pystyä seuraamaan sitä koko kalenterivuoden kertymää siitä yhdestä tiedostosta. Ja projektipäällikkö sitten asia tarkastaa ja esimies hyväksyy sen työajan seurannan. Ja nehän kiertää meillä siellä areenassa sitten sähköisessä hyväksymiskierrossa. Ja Tredulla on käytössä kaksi näitä työajan seurantalomakkeita, eli vuosityössä oleville opettajille ja sitten toimistotyöaikaisille on omansa. Ja ne löytyy tuolta projektitoimiston areenasta. Tuossa on sinne sitten polku, mistä ne löytyy. Eli sieltä voi sitten käydä poimimassa itselleen sen oikean työaikamuodon Excel-pohjan. No sitten näistä kirjausperiaatteista, niin jos siinä nyt on jotain epäselvyyttä, että paljonko ylipäätään niitä tunteja pitäisi tehdä, niin siitä sitten aina oma esimiehen tai projektipäällikön kanssa on syytä keskustella. Ja sitten jos on ihan jotain tämmöistä työehtosopimuksen tulkintaan liittyvää kysymystä, niin sitten tuonne Tredu-henkilöstöasioihin on sitten siitä asiasta hyvä olla yhteydessä. Katsotaan niitä Exceleitä kohta sitten vielä ihan käytännössä tarkemmin, mutta tässä näitä tämmöisiä perusjuttuja, eli siinä on ensimmäinen semmoinen koontivälilehti, johon merkitään noi perustiedot, eli oma nimi, esimiehen nimi ja sitten projektin tiedot, projektin nimi ja EP-osa. Ja toi EP-osa tarkoittaa sen projektin palkkakulujen kustannustunnistetta, ja sen saa sitten projektipäälliköltä tai meiltä projektitoimistosta, voi myös sitä kysyä. Ja opetushenkilöstön osalta niin siihen koontisivulle merkitään ne vuosisuunnitelmaan projektille resursoidut tunnit. Ja tämä on erittäin, erittäin tärkeää, että merkitsette siihen ne vuosisuunnitelman tunnit, koska sitten siitä Exceliltä pystyy seuraamaan sitä tuntien kertymää ja sitä, että paljonko niitä tunteja on vielä tekemättä. Ja se on sitten olennainen juttu, kun projektipäällikkö ja projektihyväksyjäkin niitä työajan seurantoja hyväksyy ja oma esimies teillä, että pystyy sitten seuraamaan sitä siitä, ja se helpottaa myös täällä meidän päässä sitten työtä. Ja niin kuin sanoin, niin jokainen kuukausi on siinä omalla välilehdellään, ja sitten se taulukko kokoo ne eri kuukausilta ne tunnit siihen koontilehdelle, ja siinä on semmoinen laskuri, joka laskee, että paljonko niitä projektitunteja on sitten vielä tekemättä, eli opetushenkilöstön osalta tosiaan tämä siinä toimistotyöajan pohjassa ei ole tällaista laskuria. Sitten näistä selitteistä, eli nämä on semmoinen erittäin tärkeä asia myöskin tässä. Joka päivälle, kun sitä projektityötä projektille on tehty tunteja, niin pitää kirjata selite, että mitä töitä sille projektille on tehty. Ja näiden selitteiden kanssa sitten pitää olla tarkka, jotta ne on riittävän informatiivisia.
Eli ihan mitä on oikeasti projektille tehty ja miten ne liittyy siihen kyseisen projektin toimintaan. Että ei riitä, että sinne kirjoittaa, että suunnittelu tai palaveri tai joka päivälle joku sama projektityö. Tai myöskään tuommoinen esimerkiksi, että Moodleen suunnittelu tai joskus on ollut vaikka joku videon tekeminen, niin eihän siitä niin kuin millään tavalla sitten näe, että no, miten se liittyy siihen projektiin. Eli se pitäisi siinä pystyä erittelemään, jotta sitten se rahoittajan tarkastaa ja ymmärtää sen perusteella, että miten se henkilö on projektissa tehnyt ja sitten pystyy tarkastamaan sen tukikelpoisuuden, että se on oikeasti projektille tehtyä työtä. Ja tämä on nyt semmoinen tosiaan tärkeä juttu ja näistä voi tulla sitten rahoittajilta täydennyspyyntöjä ynnä muita sitten jälkikäteen, niin sen takia olisi olennaista, että nämä täytettäisiin kerralla sitten riittävällä tarkkuudella. Ja näistä on meille jonkun verran sitten joskus saattanut tulla jotakin täydennyspyyntöjä ja muita, niin näihin on syytä sitten kiinnittää huomioon. Ja jos on useassa projektissa ja tekee samana päivänä sitten näille monelle projektille töitä, niin sitten yksi löykää siihen selitteeseen sitten se projekti, vaikka kirjoittamalla siihen ensin isoilla kirjaimilla se kyseisen projektin nimi, jotta siitä pystyy sitten erottelemaan sitä selitteestä, että no mikä työ nyt sitten kuuluu mihinkäkin projektiin, että muutenhan sitä ei siitä pysty näkemään. Ja muille kuin projektitunneille ei tarvitse kirjoittaa sitten selitteitä. Eli sitten jos teette sitä kokonaistyöajan seurantaa ja teillä on vaikka siellä opetusta ja muuta, mitä sitten onkaan ollut, niin riittää se tuntien merkintä. Ei tarvita selitteitä. Ja me täällä projektitoimistossa tehdään semmoista teknistä tarkastusta niille selitteille ja jos niitä ihan vaikka selkeästi puuttuu tai huomataan, että ne on nyt ihan selkeästi todella puutteellisia, niin sitten se työajan seuranta palautetaan täydennettäväksi ennen kuin sitä laitetaan edes siihen hyväksymiskiertoon. Ja nehän tietysti sitten työllistää toimijoita kummassakin päässä ne palautukset ja korjaukset, niin sen takia se kannattaa sitten kerralla tehdä riittävän tarkkuudella, niin ei sitten tarvitse jälkikäteen täydennellä, se on aina sitten kuitenkin oma hommansa. Ja tässä kannattaa opetushenkilöstön nyt huomioida tosiaan sekin ero, että sinne Wilmaanhan ei edellytetä niitä selitteitä kovin tarkasti, mutta että näissä projektien työajan seurannoissa se on nyt semmoinen erittäin tärkeä huomioitava juttu sitten. Tässä on nyt esimerkki, mikä olisi semmoinen hyvin täytetty työajan seuranta, eritelty nuo projektit ja kirjoitettu, että mikä palaveri ja miten on valmisteltu seminaaria ja mitä sitten on tehty vähän konkreettisemmin. Ja tässä on sitten taas semmoinen, mikä varmasti sitten palautettaisiin kyllä täydennettäväksi. Eli tällaista ei sitten voi kyllä laittaa eteenpäin. Ja tässä on vielä jotain nyt sit huomioitavia asioita, eli toi on myös todella tärkeä, mistä jo tuossa aikaisemminkin sanoin, että sitä perustehtävän työtä ei voi kirjata projektille, eli tämmöistä opetusta ja ohjausta, johon jo saa sitä valtionosuusrahaa, organisaatio, eli ei voi niinku kahta rahoitusta käyttää samaan työhön. Ja sitten useinhan projekteissa kehitetään jotain tämmöisiä toimintamalleja tai opetusmenetelmiä ynnä muita käytänteitä, niin niiden menetelmien pilotointi siellä opetuksessa tai ohjauksessa, niin se ei ole tukikelpoista, eli sitä ei voi merkitä sinne projektille juuri tuosta äsken kertomastani syystä, eli kun siihen opetukseen ohjaukseen saadaan sitä valtionosuusrahaa, mutta se kun sitä kehitetään sitä menetelmää tai mallia, niin se on sitä projektille kuuluvaa sitten ja kirjattavaa työtä, se kehittämistyö. Ja sitten työajan seurannan täyttöön käytettävä aika, niin sitä ei merkitä siihen lomakkeelle eikä erillisenä, vaan sitten se katsotaan, että se sisältyy siihen muuhun projektityöhön. Eli se aika niin kuin sitten tavallaan upotetaan tai kuuluu sitten siihen muuhun tehtyyn työhön. Eli kun puolen tunnin tarkkuudella näitä kirjataan, niin sitten katsoo sen kirjattavan ajan sillä tavalla, että se seurannan täyttö sinne sitten sisältyy.
Ja tätähän kannattaa toki niin kuin suosittelen, että täyttää kuitenkin sillä tavalla riittävän usein, koska silloin siihen sitten menee yleensä vähemmän aikaa, jos sen vaikkapa heti kirjaa sen tehdyn työn päivittäin sen sijaan, että sitä sitten tekee vaikka koko kuukauden osalta kerralla, niin yleensä sitten se kuukauden takaa muistelu vie enemmän aikaa kuin se, että sen kirjaa siihen sitten vaikkapa heti, kun sen on tehnyt. Ja samalla tavalla kuin opettajilla Wilmassa, niin 30 minuutin tarkkuudella kirjataan. Ja vaikka ei sitä kokonaistyöajan seurantaa tarvitsisikaan tehdä, niin kirjakkaa aina opettajien osalta ne vapaa-jaksopäivät ja sairauslomapäivät ja sitten toimistotyöajassa olevilla, niin jos olette lomilla, saldovapailla ja myöskin ne sairauslomat, niin me tarvitaan niitä tietoja sitten noissa palkkakohdennuksissa. Katsotaan kohta, miten ne sinne täytetään. Ja sitten jos on tämmöinen projekti, missä sitä kokonaistyöajan seurantaa tarvii täyttää, niin siellä ei voi olla semmoisia tyhjiä arkipäiviä sillä lomakkeella. Eli semmoista arkipäivän riviä, missä ei lue mitään eikä ole kirjattu mitään tunteja. Eli jokin merkintä pitäisi olla. Ja jos ei mitään työtä ole tehty siinä arkipäivänä, eikä ole vapaa-jaksoa eikä sairaslomaa, niin sitten kirjoittaa siihen tehdyt työtehtävät sarakkeeseen, että työtehtävätön päivä. Niin sitten näkee sitä, että okei, että tämä on ollut tämmöinen päivärahoittaja, ei sitten ihmettele sitä, että miksi sitä puuttuu tietoja. Sitten toki, jos tekee vaan sitä projektituntien työajan seurantaa, niin silloinhan siellä toki sitten niitä tyhjiä päiviä saa olla. Mutta nimenomaan kokonaistyöajan seurannassa tämä. Sitten tässä on vielä tätä taustatietoa, että nämä Excelit on suunniteltu tähän projektityön seurantatarkoitukseen, palkankohdennuksiin. Eli sitten jos haluaa johonkin muuhun käyttää tätä seurantapohjaa muuhun tarkoitukseen, niin sitten itse vastaa siitä, että se soveltuu sitten siihen toiseen käyttötarkoitukseen. Tuolla meidän areenassa on semmoisia täyttöohjeita näihin työajan seurantalomakkeiden täyttämiseen. Siellä on myös opetushenkilöstön osalta vuosityöaika on tehty sellainen mallitäyttö, niin niitäkin kannattaa sitten hyödyntää. Ja sitten oikeastaan voitaisiin katsoa ihan tuon Excelin kautta nyt sitten noita lomakepohjia, eikä niinkään tästä dialta, niin se on ehkä mukavempi niin. Eli tässä on nyt tämä vuosityöajan pohja. Ja ihan nämä perustiedot täytetään tänne. Ja täältä ne tosiaan siirtyy tuonne kuukausivälilehdille. Ja tähän sitten se projektin nimi ja sitten se EP. Se on yleensä joku tämmöinen. Tämän tapainen. Musta oliko siinä 5 numeroa vai kuinka, mutta sen saa sitten tosiaan täältä. Ja sitten projektien, jos useampi projekti, niin sitten toki tähän sitten kuhunkin sarakkeeseen, niin kirjaa ne tiedot. Ja tähän alla olevaan soluun sitten se vuosisuunnitelman resurssi. Eli jos tälle projektille olisi nyt vaikka 150 tuntia, niin sitten se kirjataan tähän. Ja tämä laskee sitten tänne pikkuhiljaa sitä osuutta, mikä on sitten sit jäljellä tekemättä vielä. Sitten kun mennään tänne kuukausivälilehdille, ottaen tähän nyt vaikka tämä maaliskuu, niin tähän sitten tosiaan päiväkohtaisesti kirjataan projektille tehdyt tunnit. Tässä olisi vaikka 3 tuntia ja sitten tähän se selite, niitä nyt tuossa jo käytiinkin läpi, että millainen se selitteen tarvii olla, en tähän sitä nyt kirjaa uudestaan. Ja sitten jos tämmöisessä projektissa työskentelee, missä se kokonaistyöajan seuranta edellytetään, niin sitten ne kirjataan tänne muu työsarakkeeseen sitten semmoisena päiväkohtaisena könttäsummana, että jos tässä nyt olisi ollut vaikka 6,5 tuntia ja täällä vaikka 4,5 tuntia ja tuossakin muutama tuntia. Ja näin edelleen. Eli yksi tunti on tosiaan se 60 minuuttia, eli kellotunti, että aikaisemmin meillä oli niitä kertoimia ja jakajia näissä opettajien
seurannoissa, mutta tässä vuosituessahan semmoisia ei sitten enää ole. Ja sitten se tosiaan tänne kertyy tänne alas, että mitä tälle projektille on töitä tehnyt ja ylipäätään nämä yhteissummat ja sitten täällä myös näkyy se, että paljonko sitten on jäljellä tekemättä ja se siirtyy sitten sinne seuraavalle kuukaudelle toi tieto tuolta. Ja tää sitten nämä tiedot semmoisena könttäkirjauksina sitten projektin osalta niin sinne Vilmaan. No sitten jos on vapaa-jaksoja, niin kirjakkaa tänne sitten raksi. Olisi toi viikko vaikkapa vapaa-jaksoa. Vapaa-jakson aikanahan on mahdollista tehdä sitomatonta työtä tai vaikka sitten projektityötä, niin sitten merkkaa ne tunnit ihan normaalisti sitten tänne oikeaan sarakkeeseen, jos on jotain sellaista tehnyt. Ja projektien osalta sitten myöskin ne selitteet, jos tekee projektia vapaa-jaksolla. Ja sitten no sit on nämä sairaslomat. Eli tämän osalta ohje, että tähän lomakkeelle merkataan se 7,5, mikä on se peruspäiväkohtainen työaika. Jos on joku muu kuin se 1500 vuosityöaika, niin sitten voi ottaa yhteyttä meihin, niin katsotaan, että mikä se on sitten se päiväkohtainen kirjattava tuntimäärä. Sairaslomien osalta me tehdään erillinen ohje, että miten niiden osalta sitten muilta osin toimitaan, eli tämä työajan seurannan kirjaus on ihan näin, että tähän kirjataan tämä tuntimäärä, mutta lähetetään tarkempaa ohjetta siitä, että miten sitten toimitaan, että jos sinne sairasloman alle jää projektitunteja, niin sitten pitää tehdä siitä tietynlainen selvitys, niin palaamme siihen sitten erikseen, mutta kannattaa olla aina yhteydessä meihin, sit kun on sairaslomalta palannut, ja tietää, että sinne on nyt jäänyt tekemätöntä projektityötä, niin ottakaa yhteys sitten projektitoimistoon. Joo, olikohan tähän nyt, tuleeko jotain kysyttävää? Hei, sen verran olisin kysynyt, kun kuuluuko tämä mun puheeni? Joo, kuuluu. Niin toi, kun on sairauslomat on yleensä semmoisia salassa pidettäviä tietoja, ikinä ei kirjoiteta, että sairauslomalla, vaan se on joko virka- tai työvapaalla, niin miten tähän voi kirjoittaa sairauslomalla? Niin, nämä on näissä rahoittajien pohjissa kyllä aina niin kuin, ymmärtääkseni tällä tavalla ollut ja he, niin kuin, se tieto on näin niin kuin kerätty. Toi on kyllä oikein hyvä kysymys, että mäkään en sitä taustaa nyt osaa valitettavasti sen tarkemmin avata, että kun se vaikuttaa sitten siihen palkan kohdennukseen, että onko se ollut. Yksi kommentti. Joo. Eli Timo täältä kommentoi, eli työajan seurantaan Vilman kautta ei voi laittaa sairaslomaa sen takia, että se tieto näkyy opiskelijoille. Joo. Ja sen takia se laitetaan VV, mutta tämä ei näy opiskelijoille. Ei näy opiskelijoille. Ehkä voi olla se sairaus. Niin, siis tämä menee niin kuin sinne rahoittajalle. Sitten jos me laitetaan projektille sairasloma-ajan palkkaa, niin kyllä meidän on niin kuin kerrottava, että me ollaan nyt kohdennettu tämmöistä sairasloma-ajan palkkaa, että näin se on niinku tehty, mutta oli ihan hyvä pointti. Mä laitan sen tähän ylös, niin mä kysyn tuolta vaikka Nousiaisen Annelta tähän vielä hiukan taustatietoja. Voidaan tästä vielä niinku keskustella, mutta kyllä niinku rahoittajille me tarvitaan tämä tieto ehkä kuitenkin niinku lähtökohtaisesti. Mut joo, hyvä kysymys. Kirjaan ylös ja selvitetään ja ilmoitetaan, jos tähän tulee jotain muutosta. Kirjoitan sen tuohon. Noin, joo, mutta tällä erää nyt siis näin. Ja sitten, jos ei tähän muuta, niin katsotaan sitten tätä toimistotyöajan pohjaa. Eli tänne ihan yhtä lailla tulee nämä projektitoimijan nimi ja lähiesimiehen nimi, en lähde nyt niitä tuohon kirjoittamaan, projektin nimi, EP-tunnus. Tässä ei ole nyt sitten niitä suunniteltuja tuntiresursseja, koska meillä toimistotyöaika sillä ei sellaista vuosisuunnitelmaa ole. Et sitten toki jos on niin kuin määritelty joku työaikaosuus kokonaistyöajasta, mitä pitäisi projektille tehdä, niin sitä on sitten syytä tästä seurata, mutta että ei mitään tuntiresursseja. Ja ihan samalla systeemillä tänne nyt sitten
merkitään ne projektin sarakkeeseen tunnit ja selitteet, ei mitään eroa tuohon edelliseen versioon, projekteille tehdyt työtehtävät. Ja sitten taas, jos rakennerahastoprojektissa työskentelee, niin pitää täyttää myös se muu työ. Ja tässä ei ole nyt sille omaa saraketta, mutta että jonkun näistä projektin sarakkeista voi sitten nimetä tänne, että muu työ. Ja sitten kirjata siihen niitä tunteja sitten tarvittaessa. Ja toimistotyöajan osalta nytpä huomaan, että mulla onkin tässä tämä vanha esimerkki pohja. Olisin voinut siitä uudesta näyttää. Käynpä sen täältä vielä poimimassa, koska meillä on nyt sellainen tilanne, että jos toimistotyöaikainen ei täytä tuota kokonaistyöajan seurantaa, niin myös heidän osalta me kuitenkin tarvitaan se kokonaistyöaikatieto, jotta me saadaan ne palkkasiirrot tehtyä. Ja tämän vuoksi me pyydetään, että henkilö täyttäisi tähän työajan seurantapohjalle Timekon raportin mukaisen kokonaistyöaikatiedon. Sitä ei siis tarvitse eritellä mitenkään päiväkohtaisesti, jos ei sellaisessa projektissa ole, missä rahoittaja sitä edellyttää, vaan sitten tänne täyttäisi Timekon raportin mukaan, niin tällä tavalla eriteltynä nämä tiedot. Sen takia tämä erittely, että meidän pitää nähdä, mikä on se toiminnallinen kokonaistyöaika, jossa ei ole näitä sairauspoissaoloja, lomia, muita poissaoloja, ylitöitä mukana, jotta me saadaan se palkkakohdennus tehtyä oikein. Eli tätä pyydetään sen takia, että me saadaan palkat kohdennettua. Eli jos tekee jo valmiiksi kokonaistyöajan seurantaa, että merkkaa tänne kaikki tunnit päiväkohtaisesti, niin silloin tätä Timekon tietoa ei tarvi, mutta jos täyttää vain sitä projektituntien seurantaa, niin sitten me tarvitaan tämä tieto. Ja jos on täältä nyt jo poiminut sellaisen pohjan, koska tämä tuli nyt vähän takautuvasti tämä ohje vasta tässä hiihtolomaviikon paikkeilla, niin meille voi laittaa sen oman pohjan, niin me voidaan lisätä tänne nämä solut sitten valmiiksi siihen sinun omaan pohjaasi. Mutta täällä Areenassa tämä on nyt jo, että jos täältä uuden pohjan ottaa, niin täällä on nämä solut sitten valmiina. Mutta tämmöinen lisäys aiempaa. Meillä näitä palkankohdennusmalleja on päivitetty ja suunniteltu uusiksi, niin siitä johtuen tämä muutos aiempaa. Joo. Mä nyt otan tämän, mihin mä näitä tunteja jo merkkailin. Niin. Muuten sitten, eli sitten muita juttuja, niin toimistotyöajassa tosiaan muistaa se, että se perustyöaika on se 7.35 meillä, ei se 7.25 enää. Ja sen toteutuneen tuntimäärän mukaan se päivittäinen työaika kirjataan, että jos tuota kokonaistyöajan seurantaa täyttää, niin ei kirjata sillä lailla, että aina laittaa sen 7.35 joka päivälle, koska todellisuudessa tuskin kukaan ihan niin tekee. Eli täytetään ihan sen mukaan, mitä on ihan oikeastikin niitä tunteja sitten päiväkohtaisesti tehnyt. Ja jos on saldovapaa, palkaton vapaa, niin silloinhan ei merkitä mitään tunteja. Eli sitten kirjataan tänne saldovapaa ja jätetään sitten tunnit tyhjäksi. Kirjoittakaa kuitenkin tänne se selite, jos olette ollut saldolla tai palkattomalla, niin sitten me aina nähdään se sitten tieto tuosta. Ja tässä nyt sama juttu kuin tuossa juuri puhutteli, eli tässä myös on tämä sairauslomasarake. Ja täällä sitten toimistotyöaikaisilla on se 7.35, jos se on se viikkotyöaika, se 36.75. Jos on joku muu, niin sitten voidaan katsoa yhdessä, että mikä tuntimäärä sitten tuo päiväkohtainen on. Ja sitten palkallinen loma samalla lailla sitten tähän sarakkeeseen. Ja sitten tähän on hyvä kirjoittaa selite, jotta pystytään erottamaan, että onko se ollut vuosiloma tai vaikka kompensaatiovapaa. Näitäkin käsitellään eri lailla noissa palkankohdennuksissa, niin sen takia hyvä olla se selite siinä, niin pystytään ne sitten erottamaan. Ja tosiaan nämä poissaolot, niin kirjoittaa aina vaikka ette tekisikö sitä kokonaistyöajan seurantaa, niin se helpottaa. Toki ne sitten tulee sinne Timekon
tietoihinkin, mutta että se auttaa aina näissä palkan kohdennussiirroissa, mitä tarkemmin ne on tähän kirjattu. Kaikki tulee varmasti huomioitua. Näin. Onko tästä jotain kysyttävää tästä toimistotyöaikaisten seurannasta? Jos ei nyt ainakaan, niin katsotaan vielä tähän sitten tätä areenaa ja sähköistä kiertoa vähän. Eli tosiaan sähköisesti hyväksytään työajan seurannat. Täällä projektitoimistoareenassa tänne pääsee siis henkilöstön areenasta. Siellä on ylhäällä lukee, että projektit siellä valikossa, niin pääsee tähän sivulle. Ja täällä on tämä työajan seurantakohta. Ja täältä löytyy nyt esimerkiksi nämä työajan seurannan lomakepohjat. Sitten täältä Trenun alta löytyy. Eli näitä toimistotyöajan pohjia on kaksi ihan sen takia, että tämä toinen on tämmöinen laajempi. Lähinnä meidän toimiston omalle väelle, kun meillä saattaa yksi henkilö vaikka 50 projektiakin tehdä. Mutta tämä on semmoinen suppeampi sitten tämä 8 projektia ja sitten on tämä vuosityöaika. Eli täältä käy poimimassa sen itsellensä ja sitä kannattaa tallentaa, tehdä sitä työajan seurantaa vaikka jossakin omalla sitten asemalla tai missä sitten omia tiedostoja pitääkin. Ja sitten aina kun se kuukausi on päättynyt, niin sitten täällä on tämä projektitoimijat-kansio, niin tänne on tehty kansiot jokaiselle projektitoimijalle omansa. Jos sinun kansiosi täältä puuttuu, niin ole meihin yhteydessä, niin me sitten teemme tänne sinulle oman kansion. Eli jos mä nyt otan itteni tästä esimerkiksi, niin meen tänne. Täällä saattaa olla näitä alikansioita tehty, jos ei ole, niin älähän mä nyt siitä voit sitten tuoda sen tiedostosi ihan tähän niin sanotusti kansion juureenkin. Mutta tänne siis tallennetaan se kyseisen päättyneen kuukauden välilehti PDF-ksi tallennettuna. Eli tallentaa tai tulostaa sen PDF-ksi nimeä tällain informatiivisesti, että siinä näkyy se oma nimi ja se kuukausi. Ja tallentaa sitten sen tänne, esimerkiksi täältä uusi, täältä pystyy selaamaan ja tallentamaan tänne, tuomaan tiedoston. Ja sitten myös me pyydetään ne Excelit, ja sen takia, että jos sieltä pitää jotain tarkistaa niistä kaavoista tai muista tiedosta, niin tämä olisi myös se Exceli. Mutta tämä PDF-tiedosto on se, joka lähtee sitten siihen hyväksymiskiertoon, koska sitä ei sitten pysty enää siinä kohden muokkaamaan, niin sen vuoksi se kierrätetään. Eli kun te olette tänne tuoneet sen oman tiedostonne, niin meille tulee siitä sitten sellainen automaattinen sähköposti, josta me tiedetään, että tänne on uusi tiedosto viety. Ja sitten täältä projektitoimistosta käynnistetään se sähköinen hyväksymisen työnkulku. Ja sinulle tulee itsellesi ensin sähköposti siitä, että sulla on tullut tämä sun oma työajan seurantasi hyväksyttäväksi. Eli sun pitää se itse vielä ensin käydä kuittaamassa ensin, vaikka sä olet sen tänne tallentanutkin. Ja siitä tulee tosiaan sähköposti, jossa on linkki tänne areenaan. Ja se tuo se linkki sut tähän näkymään. Ja tässä on tämä minun keskeneräiset työajan seuranta, niin tässä alla näkyy sitten se. Mulla ei tässä nyt mitään hyväksymättömiä ole, mutta tässä se sitten näkyisi, jos olisi. Eli täältä pystyy sitten katsomaan sen ja tsekkaamaan, että se on ok, oikea se tiedosto, ja sitten siinä on se, tässä on tämä hyväksytyön kulku tästä, niin tämän alta sitten pääsee sen hyväksymään. Sitten sen jälkeen se siirtyy se työn kulku sitten projektipäällikölle, joka asia tarkastaa sen työajan seurannan, ja sitten teidän omalle esimiehelle ja sitten sille projektihyväksyjälle vielä. Ja sen jälkeen, kun se kierto on sitten kulkenut, niin sitten me saadaan siitä tietoja. Pystytään siirtämään se palkka. Mutta tosiaan aina sinne seuraavan kuun toiseen päivään mennessä me pyydetään ne tänne ne tiedostot, jotta saadaan sitten ajoissa kiertämään ja saadaan ne palkat kirjattua sitten myöskin mahdollisimman reaaliaikaisesti sinne projekteille, jotta saadaan sitten se projektien kuluseuranta myös ajan tasalle. Eli tämä on tärkeä juttu, että ne tulee tänne sitten ajoissa. Ja kunhan tästä nyt sitten, tuleeko tästä jotain kysyttävää tästä
tästä hyväksymiskierrosta. Tuosta voisin vielä sanoa näistä, että jos tulee sitten joku korjauspyyntö, vaikka mulle olisi tullut tähän tammikuulle, että pitäisi vähän täydentää sitä työajan seurantaa, niin sitten kun tallentaa tänne sit sen korjatun version, niin se voi tallentaa tai kannattaa, olisi hyvä tallentaa ihan tällä samalla nimellä tähän, koska täällä on semmoinen versiohistoria käytössä, että täältä sitten tarvittaessa pystytään poimimaan myös niitä vanhoja versioita, mutta se, että jos tänne tallentaa kauhean monta, että tammikuu uusi ja tammikuu korjattu ja niin edelleen, niin sitten täällä saattaa olla niin monta tammikuuta, että sitten jo siinä perässä pysyminen, että mikä näistä oli se viimeisin, niin aiheuttaa sitten työtä ja hankaluuksia, niin tallentakaa se aina sillä samalla nimellä, jos jotain korjaustarpeita joskus sitten siihen tulee, että pyydetään täältä tai sitten joku projektipäällikkö tai esimies pyytää täydentämään. Joo. No tässä on vielä sitten tämä rahoittajan muotto, mikä kannattaa pitää mielessä, että jos ei ole dokumentoitu sitä työtä, niin siitä ei sitten rahoittajan näkökulmasta ole tehty. Eli sen takia nämä on sitten hyvinkin olennaisia tärkeitä, että ne on hyvin kirjattu ne työt. Ja tässä on näitä yhteyshenkilöitä vielä, eli jos siihen työsuunnitelmaan, vuosisuunnitelmaan liittyen on kysymyksiä, niin oma esimies osaa siihen vastata. No sitten Vilma-työajan seurantaan, no tässäpä on nyt vielä tuo Elisan nimi, voitaisiin siihen päivittää, että kuka on nyt sitten tällä hetkellä Vilma-yhteyshenkilö tuosta tietotuotannon porukasta, mutta sieltä puolelta kuitenkin sitten siihen Vilma-seurantaan saatte apuja tarvittaessa. Ja sitten Tredu-henkilöstöasioista, jos on jotain sitten tämmöiseen työehtosopimustulkintaan liittyen. Sitten meiltä projektitoimistosta, niin jos on ihan tämmöistä perustäyttöön liittyvää kysyttävää, mitä nyt tässäkin käytiin läpi, niin minulta voi kysyä. Ja sitten jos sen työajan seurantaa Excelin kanssa on jotain sitten kysyttävää, niin Turusen Mikolta saa sitten siihen apuja. Ja sitten työn kulut ja tämä hyväksymiskierto, niin yleensä meillä Ylipietilän Tiina tällä hetkellä hän on hetken aikaa poissa, eli sen aikaa sitten vaikkapa Mikko voi olla yhteydessä, niin katsotaan sitten tarvittaessa. Joo, mutta tämä oli oikeastaan niin kuin tässä tämä materiaali, että tuleeko teillä nyt vielä jotakin kysymyksiä tähän liittyen. Aina jos jotakin ihmettelee ja miettii, niin kannattaa sitten aina mieluummin etukäteen kysästä, niin ettei sitä ainakaan tarvii kauheasti jälkikäteen muokkailla ja korjailla. Jos ei mitään erityistä tule mieleen, niin sitten voidaan lopetella tähän. Kiitos kaikille, kun olitte mukana ja pahoittelut vielä tuosta hässäkästä tuo verkon kanssa. Kiitos Karoliina. Kiitos. Moi moi.